Juuso Pullilla oli viime kaudella Jypin pelaajista paras plus-miinus lukema kauden päätteeksi. Se oli kuitenkin Pullille debyyttikausi, joten kova saavutus, plus 16 lukema. Ja tehän pistetään Kosolti ja siinä on ottelun avausmaali. Wojciech Polak tekee olkapäällä tai selällä tämän maalin ja vierasjoukkueen HPK saa tarvitsemansa. Pääsee tässä ottelussa altavastaajana johtoon. Pulli valkealan kiekon kasvatti Ahmad Kasvatille. Hyvinkään Ahmad Kasvatille, Kaltevalle, kun sitten Kanniselta jättöli ja taakse ja Heikkili edessä tulossa. Ja hienosti tilanteen loppuun saakka karistaa Juuso Pullin siitä kintereiltä. Ja tämä on nelosketjun laiturille, huomioikaa, jo kolmas maali tällä kaudella. Aivan turhaan jossain haastattelussa Heikkili edes ei sanonut ennen kauden alkua, että jämptisti hänen tavoite on tällä kaudella rikkoa SM-liigassa 15 maalin raja. Hotakainen saa pelitilan kulmassa itselleen käyttöön. Sitten lähtee Niku nousuun. Pitkä vaihto on jo alla. Nikun syöttö on jälleen huolimaton ja 2-1 seuraava tässä. Polak arkiomaa mukana. Kanninen luistelee vauhdin kiinni ja Wojciech Polakin toinen maali on tänään. Ja HPK on menossa menojaan Jyväskylässä. Sarja jumbo kurittaa ja Jyp pelaa todella huolimattomasti. Ennen kaikkea 18-vuotias puolustaja Niku lahjoittaa kaksi ylivoimahyökkäystä saman vaihdon aikana. Ja tästä kiittää Tšekki hyökkääjä. Ennen tätä peliä viiteen otteluun nolla maalia, mutta nyt jo toinen osuma. Ja Juuso Pullin pyristelyt ei tässä paljon auta, kun tarkka laukaus lähtee ranteella. Neetu Tuulola karvaa. Hietanen joutuu ainoastaan roiskaisemaan kiekko kauemmaksi ja Forsbergilla vaikeudet. Viikalahti kaventaa pelin etukulmasta. Siinä nyt rokotetaan puolestaan HPK-virheestä. Forsberg ei saa pomppivaa kiekkoa haltuunsa. Miika Lahti avaa maalitilinsä tällä kaudella, kun tasan 6 minuuttia on pelattuna toista erää Marko Virtasen ottaman aikalisän jälkeen. Miika Lahti pistää kiekon reppuun. Tasan 6 minuuttia siis toista erää pelattuna. Kiekko jää Janne Taville. Tavi kuskaa maalin edustalle, mutta ei pääse maalintekoa yrittämään. Niku nousee viivalta. Nenonen ja sitten Karvevaara eipä loukkaantunut onneksi tuossa pahemmin. Tavi ampuu itse. Hyvä laukaus ja kiekko on maalissa maalintekijänä. Todennäköisesti Markus Nenonen. Tavin laukaus lähtee länkiä kohti. Ja toissa kauden tulokkaiden maalipörssin voittaja Markus Nenonen kyttää takatolpalla. Lukemat muuttuvat 2-3. Eetu Tuulola. Eetu saa uuden mahdollisuuden. Eetuhan teki viime kaudella A-nuorissa todella kova maalimäärä, kun Mikko Kaltevan paikka ja peli on 3-3 varmuuden vuoksi ylärimaan kautta. Nyt pakki pistää kiekon sisään ja tekee kauden toisen osumansa jo. HPK johti 25 minuutin kohdalla 0-3, mutta Jyp tekee 10 minuuttiin 3 maalia ja peli on tasan. Mikä on LeBlancin kuljetus? Manninen maalin eteen ja nyt uppoaa helpon näköisesti. Saako Miettinen mailaan väliin? HPK siirtyy kolmannen erän alkuun johtoasemaan jälleen kerran. 2 minuuttia 15 sekuntia on ainoastaan erää pelattuna ja taitaa olla jo kolmas miinusmerkintä Jypin neloskentälliselle. Polak. Polak laukoo, ottopaa ja ne ratkaisee pelin ylivoimalla. Ja HPK on tarraamassa 3 pisteen voittoon kiinni. Otto Paajanen viiden maalin tekijänä Wojciech Polakille 3. tehopiste tämän päivän kamppailuun. 2,5 minuuttia peliä jäljellä. Luoma, Tuppurainen takaisin Luomalle. Kemiläinen maila pystyssä. Laukoo Juha Koivisto edessä. Ja Paajanen irtokiekon kimppuun ja pistääkö lopetuksen?